Tervetuloa ystävät hyvät Halsualle 14.6. Frisbeegolfin Suomen mestaruuskisoihin, jotka järjestämme Eläkeliiton puitteissa. Ja Perhonkilaakson Frisbeegolf-seura on yhtenä järjestävänä osapuolena. Samoin Halsuan kunta on tässä ollut erittäin aktiivisesti mukana ja monta muutakin yhteistyökumppania. Nyrkän Kari tässä ja tämä frisbee tuli kuvioihin silloin, kun 9 vuotta sitten leikattiin tuo lonkka tuolta ja tänne oli juuri valmistunut tämä frisbeegolf-rata. Ja sitä kautta lähdin kuntouttamaan jalkaani ja sitä myötä jäin myöskin koukkuun tähän lajiin. Jyrkä Juha-Matti Perhonkilaakson Frisbeegolfin puheenjohtaja ja lähdettiin ihan hakemaan vuodelle 2024 Eläkeliiton SM-kilpailuja tänne Halsualle, kun seurasta oli useampi, joka kävi tuolla Ähtärissä viime vuonna loistavassa kisassa. Niin haluttiin sitten kanssa yrittää tätä ja lähdetään rakentamaan tätä SM-kilpailua Halsuan Frisbeegolf-radalle muokatulla väylillä. Eli Halsuan Frisbeegolf-radalta löytyy pitkiä väyliä, jotka halutaan muokata semmoiseksi eläkeläisten SM-kilpailuksi sopivaksi. Ja halutaan sitä myöten myös sitten se, että kaikilla olisi mukava ja hauska tulla tänne kilpailemaan ja harrastamaan ja viettämään yhdessä olua ja näyttämään, mihin me täällä maaseudulla kyetään.